Jarmo täällä ja Bounty Cut Warrior-sarjassa on edetty siihen pisteeseen, että jakso 18 on luvassa. Ja vastaan asettuu semmoinen niin sanottu vanha tuttu, joka tuli vastaan Haastaremon osassa 71 ja vei sen omiin nimiinsä. Aika monihan nyt tämän vuoden sarjassa on osallistunut viime vuonna ja sitten suhteessa siihen niin voittanut nyt tällä kertaa. Mutta Vertille se on ikään kuin täysin toinen lähtötilanne, koska hän lähtee sieltä voittajan pallilta tähän seuraavaan Bountyin, palkkion metsästykseen. Miten käy tällä kertaa, kun kattokaa noita statseja, 24 kertaa on vienyt ykkösdivarin mestarin nimiinsä. Ja arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti 72 on sitä luokkaa, jos mulla on joku 7-3 tyyliä ja mulla on paljon vähemmän pelejä pelattuna, niin pitää muistaa, että Tästä voi tulla kovaa. Katsotaas tiimi. Muistakaa, Seikin A, Char A, toinen varakapteeni on ykkösentteri Matt Duchene. Aika moni näistä on samoja kuin mitä oli viime vuodenkin joukkuessa, koska Vertillä on selkeä tyyli, millä se rakentaa pelaajat. Ja kyllä tässä näkee se. Aika paljon moveja. Siellä on Seikin tietysti varakapteenilla nelosessa. Aloittajat 85, 75, 90, 77. Jatkuvuus näkyy kätisyyksissä. Oikeassa laitassa leftejä, vasemmassa laitassa raitteja. Pahin kauhu syntyy kuitenkin maalin suulta, jossa sillä on merkkipaalu Steve Mason. Sitten on Chara jyrää kolmas parissa kapteenina ja täälläkin on kätisyydet kuosissa. Ja mikkiyhteys on luvassa, mikä on jälleen loistavaa. Terve, joko mä oon suorassa lähetyksessä? Kyllä, sä oot niin sanotusti suorassa lähetyksessä, joka tietysti tulee jälkikäteen sitten YouTubeen. Mutta voit sanoa hei katsojille, jotka tulevat sitten tätä videota sitten myöhemmin katselemaan, mutta siitähän on kauas sitten oikein onkaan. Aika lailla vuosi. On siitä. Aika aikoja se on. Jotenka eiköhän ne kehityskäärät on sitten kaartunut tästä infovideon suhteen. Mä laskin jo sulle sen arvioidun ykkösdivarin voittoprosentin silloin, ja se oli silloin jotain 69. Nyt se on noussut 72, eli sä oot parantanut peliä. Joo. Että näin. Paljon sulla näyttää hyökkäyspuolustus siellä? 9998. Tästä näin, ja sulta näyttää sieltä Eepin Carsoni. Mikäs potki tuo on niistä? Toinen se 96. Eilen hommasi justiin. Mä nyt oon sua paljon vähemmän pelannut, niin tuskin mun kehityskäyrä nyt näyttää korkeampaa kulmakerrointa kuin sulla, jotenka sinällänsä, mitä sä luulet, että miten tässä tulee käymään? Ei kyllä pysty ennustamaan mitään tuosta sun joukkueesta. Vitsi. Hurjan näköinen. Mitäs mieltä sä oot Steve Masonista? Niin sun omalla maalinsuulla kuin sitten mun maalinsuulla. No mulla oli pitkää, että piti löytää hyvää mokkeja nyt Masoni. Näkyykö tässä se? Se on torjunut aika kovalla rosentilla voittia. Kyllä se tuntuu, että se snipit jotenkin ottaa paremmin kiinni ainakin, kun se tulee sinne toiselle puolelle. Ja ei tuo rosentti ole kohdilla, mutta kyllä se voittaja saa, se riittää. No huhhuh. En mä koskaan katso, kuka siellä on maalissa. Heti lähtee sidonnaisena eka aloitus, että tosi nopeata peliä sitten. Mun Bounty-tiimi tietysti näytti, että se heti otti ton mailapuolustuksen vähän pois siitä ja yrittää työntää sua hyökkäysalueelta pois, mutta vitsi sun botit oli tuolla jotenkin silleen, että ne yritti työntää mun näin IC maali edes oikein. Oi oi. Kyllä tulee kovalla karvauksella heti päälle sitä. Ja sä saat kiekoja. Botti on jäähy on tuo kyllä. Oho. Mä otan tästä Antiolla. Saarella lämäri. Lähteekö? Ei pääse. Oi, no, tutko maaliin. Mitä tapahtuu? Piuhtaa ihan harakoille. Ei saa kiekkoa haltuun. Van timer sinne menee vaan. Ylös meni. Jai. Ja. Mason. Nyt pitää katsoa toi Mason tässä. Siellä on todellakin se raitin äijä. Niitsuskin kamaan. Oho. Perhana. Veivi ilman veiviä. Sieltä se meni. Onks toi veivi ilman veiviä sun mielestä vähän miten hyvä sanonta se tosta maalintekotavasta on? No, ihan hyvä. Sinällänsä voisi siihen ehkä paremmakin keksiä. Tää nyt on näitä pyyntimiesten juttuja, pyyntimiesten keksintöjä, että onks sulla parempia ehdotuksia? Tulee kyllä itsekin paljon käytettyä tuota, mutta niin. Ei ole mitään. Sinne menee. Sinne meni.
Noin kaukaa en ole kyllä sitä saanut sisään. Että milloin se ylittää sen viivu. Joo, mäkin katoin, että tuleeko siitä samanlainen kuin tuossa edellisessä finaalipelissä, liigafinaalissa, että sekin liru sieltä vaikka minne asti, mutta kyllä se lähti kaukaa. En olisi kyllä kuvitellut. Joo. Aika pienestä kulmasta. Vitsi, mä pääsin Verttiin vastaan johtoon, tää ainutlaatuinen tunne. Varsinkin näissä... Tää on kyllä hyvä, kun näissä on nää 5 minuutin erät, niin pääsee enemmän vähän otteeseen tästä pelistä. Joo. Menee sinne kulmaukseen. En osunut tossa. Eihän sinne. Mason. Tää on sitten osa tuota noin niin... 18. Ei pompi. Hyvä. Ei pompi. On kyllä sulle tuota noin niin... Yksi veto per minuutti hyökkäisellä aikaa. Se on kyllä kertoo sitä, että on jotenkin tainen... Aloitus voi olla brutal 7-1. Toi aloitus, eikö siis toi hyökkäysolaika ja noin laukausten suhteet siihen, niin kertoo kyllä vähän jostain sumputtamisesta. Oisko näin? No niin, sitten lähdetään. Jos vaikka ei pystyisi sitomaan, ei mihinkään. No niin, sieltä tulee botit päälle. Kamalaa. Vähän pelottavasti heilu tuo Masoni tuolla. Nyt kyllä. Sinne meni. Forehand one timer, liru jäitä pitkin. Oi, aloitusvoitto. Jonnekin se vaan pomppii siitä. Joo, siellä on isoja äijä. Osui viime hetkellä. Lähtee noit enää. No niin, sieltä tuli se jää. Jäähy. Come on. Anna vielä kiekko. Odotamme. No niin, siihen se päättyy. Odotetaan. Peli ylittänyt puolen väliin. Mulla on 2 maalin johto, mutta se on 2 vetoa ja se voi olla tasan sitten siitä. Nää on kyllä pahimpia mahdollisia. Noi kuviot on niin tuttuja tosin. Mä olisin varmaan joo vetänyt suoraan. Tuota en ole, voin sanoa, en ole ehkä ikinä käyttänyt tuota. Oho. Tiesi, että... Mutta tuohan on tehokkain mahdollinen ylivoimataktiikka. Joo, mutta en mä jostain syystä tuota. Siitä niin. Pomppii? Ei. Ei mennyt. Nyt on kyllä taas. Oho. Tolppaan pääsit. No, ja kyllä vanha-aikaista. Koitetaan nostaa. Kaikka kyllä nyt Nitsuskin on vähän väsynyt täällä. Muistatko se? Minkä? Taisi olla siinä sun striimimatsissa. Se voittomaali nykäsi. Se oli silleen, mä mietin, että... Ui! Tolppa, jahas! Tässä toisen erän loppupuolta. Yhitäs käsien välillä. Oi! Hiki änäri. Hihu. Joo, eikä kostuu tässä. Nonni. Se oli kyllä botti jää, siis ei mulla mitään semmosia on. Nyt siitä läpitte. Vittekö se tulee sieltä? Oli se aika nopeen näköistä, mutta eipä mennytkään. Jäi tähän vielä pelattavaa viimeisenä. Tulee tässä mieleen, että kun muistaa, että sä nyt oot kuitenkin varmaan aika kokenut NR-pelaaja. Mikä on sun eka NR, mitä sä taakkosit jo? 03. No miettikääs nyt tässä. On kyllä sen verran kokenut jatka vastassa, että mitenköhän tässä kolmannessa paineensietokyky tuleeko näkemään. Oi, sait taklaamalla kiinni. Vielä vähän perseellä osuu siinä. Kyllä. Tulee oikein NHL 14 mieleen tommosesta. Enemmän tai vähemmän. Sitten olisi tullut kyllä PM syöttömaaliin. Nyt tulee kyllä hyvä maali. Ei, kun osuin siihen jotenkin vielä. Nyt takas sijoittumiseen. Hyvä sijoittuminen takaisin. Yes. Ei auta. Tuo on Carsonilla kyllä ollut. Paras puoli tuo laukaus. No niin. Okei, sä olit siellä ekana vastassa. Meihän David. Kyllä. Toi oli kyllä vähän huonoa pelaamista omalla alueella. Syöttö sulle suoraan sen maalin taakse. Mistä mä sain sen kiekon sille takaa? No sillä, että mä syötin sen sulle suoraan. No, okei. Okay. Okei, ja ollaan sitten missä tilanteessa? Sinne meni ne lämärisyöttömaalit. Nyt pitäisi jaksaa keskittyä silleen, ettei tää repeisi. Nope. Aha, ei jäänyt kiekko siitä. Se jäi siihen tolppaan nyt. Ja näin. Mä oon vähän pelottavaa, että Juskin äijät tuolla. Oi, vielä pääsee. Vielä lopu kesken. Mason. Siltä laittaa. Mulla tulee varmaan highlight taklauksista veikkaa. Ei. Kun siitä ettei ottaa. Minä missit vai? Syyttä suotta. Ja näin, jatkuu. Kyllä toi meni mulle vähän taas säntäilyksi. Vaan pysy siinä keskellä koko peli aina. Sillähän tää peli toimii, mutta ei tällä kertaa. Ja näin paineensietokyky nähtiin.
Ja näin, tuutko maaliin? Ei tarvi. Kotiottaja, hyvä kyllä. Nyt alkaa vika kymppi jäljellä kahden maalin tappiosema, niin se meinaa kyllä sitä, että tässä aletaan pikkuhiljaa ottaa riskejä. No niin. Aha, Masonista päästämishighlightti. Kilveli. Nonni. Ei mihinkään. Kyllä tää peli näyttää nyt semmoselta, että kyllä vaaditaan jotain ylioptimismia, jos tässä haluaa tuloksia saada vielä aikaa. Eihän se sillä mitään tuu. Sinne tuli vähän tuurilla. Pomppii ja sinne se nyt meni ja kyllä tää ratkesi nyt. Mitä sä laitat myyntiin? Menetin 3-1 johtoaseman lopulta 6-3 tappioksi. Vai 7-3? Onhan tässä vielä aikaa. 7-3. Kyllä sä vähän niinku teurastit tän mun tiimin. Kyllä tässä peli edetessä oppi vähän pelaamaan paremmin tuota. Noita isoja äijiä kun on niin paljon. Siis tässähän on vika erä niinku jotain, mitä tää on, 5-0. Ja mä en muista milloin mä täysin kavennuksen, mutta... Vika erä 6-0. Vielä annoit siihen. Miltä nyt tuntuu? Nyt tuntuu hyvältä. Uskon. Joo, mä nostin tässä kahden maalin tappiolla kaikki peliin. Se kyllä tuntuu kans auttavan tosi monesti. Mä aloitan aina normaalilla ja jos tulee tappioasema, niin pistän agrille. Ja jos on vielä puolivälissä tappiolla, niin pistän kaikki peliin. Hanselinhan sanonut, että niistä ei oo oikeesti mihinkään. Okei, okay. No itellä ainakin tuntuu, en tiedä onko se pään sisällä vai missä, mutta... No niin, tässä se tulee. Statsia kattoo, niin... Brutal! Sitä sä et ottanut yhtään jäähyä. Patenttimeiningillä taklaukset kuitenkin aika jyräys. Niistähän olikin tosi paljon apua. No niin, mitä sä nyt laitat sit myyntiin? No en mä varmaan tarvitse kiitos mitään. Mä halusin vain jännitystä vähän. Periaatteen vuoksi. Päällimmäiset mietteet pelistä kokonaisuudessa. No, oli vähän erilaiset lukemat kuin mitä ootin ennakkoon. Mä tiesin kyllä, että jännä peli olihan tuo nyt. Kyllä mun täytyy myöntää, että mä en kyllä oikein pysynyt ihan peliytimessä loppuun saakka. Sitä tapahtuu, jos on liian tasaisia vastustajia vastassa. Tässä katsoo tätä loppua, niin olihan noin 3 vikaa tuossa. Joo, 6 maalia vikaa. Tuossa viimeiseen 3 minuuttiin. Joo, siinä oli vähän selkeä peli siinä vaiheessa, tai silleen. Niin, mutta se on kyllä ihan juttu vähän siinä vaiheessa, että kyllä se erottaa ne sinnikkäät pelaajat niistä muista, että no, perusmaalia, mutta yksi lämäri syötti. Hieno se oli se lämäri. Onko sulle tehty se aikaisemmin lämäri syöttömaalia? Ei ole minun mielestä koskaan ainakaan tässä 16. Et kyllä niin pahaa nöyrytystä pystynyt kuin AR47, että... Olis se päätty. Eikö se ollut jotain 11-3? Oh, kyllä siinä tapahtui vähän samaa kuin tässä pelissä, mutta... Kyllä siinä vaan pitäisi pitää se oma taso loppuun saakka, mutta... Tää erää, olisikohan tää tässä, jos mä sinne videolle kaivan sen... Vielä sen pesosen ja muuten, mutta mä nyt palaan tästä. Ahuhuh. Näkemiin täältä erää ja... Siinä se sitten nähtiin, vois näin sanoa. Se oli siinä ja joo.